siis puntaroa, mikä toi, että paljonko on vettä ja paljonko on purua. Kahvikeittimisenkin mittatiin, kun tuli jaa. Kyllä. On niillä kai. Meillähän joutuu laskemaan. Meillepä kato, kun johtuu siitä, joutuu olemaan apukeinoja, kun ei osata laskea. Niin, paljonko se oli hyvä. Siiv Itäralli Joensuu. Aluksi haluan kiittää järjestäjiä ja saatiin satoja talkoomiehiä tätä kisasta. Kiitos. Bonsutrio, Evo 4. Mika ajaa jälleen. Mika, hei katsojille. Ja minä onneton Artturin paikka. Uusi pätkää. 80 EK kilometriä ja 170 kilsaa yhteensä. Äkkivääriä teitä, saa nähdä miten äijien käy. Hei Mika, Xiv Itäralli. Joensuun alueen mustat, harmaat ja keltaiset tiet, miltä tuntuu? Hyvä. Ei ole mainin. Reittikartassa mainittiin myös karttaan merkitsemättömät tiet, mutta se taitaa olla tuon naapuriseuran juttu. Onko minkäänlaista taktiikkaa nyt tähän hommaan? Nyt on semmonen taktiikka, että ajetaan maaliin ja hyvillä sijoituksilla mielellä. Hyvillä sijoituksilla, mutta maltti on valttia. Kyllä tänään päivänä. Joo. Jälleen täältä isoon yleisömeren keskeltä päädetään liikenteeseen. Hotelli Kimmeli edu. Kolme, kaksi, yksi. Mä oon kahtoo se Laurinen ootetta, et se mennä. Kaikki sä. Mä oon tulen vasta Laurosen jälä lääkkeen pois. Katsojille mitä äsken tapahtui. Pätkä ainoa hyppy. Hypättiin renkaat ilmassa alastullessa. Akku siirtyi hieman eteenpäin ja otti kiinni kerrautaan plusnapaa. Hävisi kaikki virrat ja 9 minuuttia etittiin vikaa ja korjasimme siinä samassa ajassa.
5.
Varo! Eikös tästä päästä suoraan isolle tielle? Ollaanko me tuossa? Joo, ootte. No, niin. Ihan suoraan päästä oikein päästä. No niin, Mika. Tuli autourheilullinen keskenmeno. Mitä tapahtui? Se vaihteen siirtäjässä on häikkä. Nelosvaihe hävisi siitä syystä kokonaan käytöstä ja turha sillä on sitten kapistella tuolla hiekkatien, lumisilla hiekkatien. Jätimme tinakupit siis tällä kertaa toisille. Sinne meni muille. Hyvä harmi.